Eli hyvä yleisö, Sofigate esittää teille lyhyt elokuvan. Tässä aiheena on ICT-johtamista pilvestä. Minä olen Juha Huovinen, Sofigaten toimitusjohtaja, ja pääosassa tässä on Mike McDunn. Ja Mike McDunn läpikäy tässä 5 tietohallintojohtajan keskeistä haastetta, ratkoo ne 5 päivässä. Kaikki tulee siinä mielessä pilvestä valmiina palveluna, eli nappia painaen, niin nämä asiat, mitkä hän tässä läpikäy, niin toteutuu sitten asiakkaalle. Sofigateista lyhyesti. Sofigate on IC-johtamisen edelläkävijäyritys. Me olemme Suomen suurin ICT-johtamisen yritys. Meitä on yli 110 henkilöä tänä päivänä. Kasvu on todella nopeata, viime vuonna 40%. Meillä on ihmisiä Espoossa, Tampereella ja Oulussa alattiin sitten konttori tänä vuonna. Tuossa Mike McDunn tuli kuviin ja hänen tosiaan ensimmäinen tehtävänsä osallistaa 6 maasta liiketoiminnan ihmisiä CRM-järjestelmän määrittelyyn. Ja se, mitä hän tekee tämän, niin hän tekee sen tämmöisellä ICT Roundtable-työkalulla, joka on suljettu sosiaalinen media, tehty puhtaasti juuri tällaiseen strategiseen työskentelyyn, suunnittelutyöskentelyyn, jossa kaikki osallistujat ajasta ja paikasta riippumatta voivat osallistua siihen järjestelmän määrittelyyn. Tällähän pyörittää tyypillisesti 2 viikkoa, kestää yksi tämmöinen määrittely- ja päätöksentekosessio. Ja siellä oikealla näkyy se community, joka osallistuu tähän, eli ne voi olla mistä tahansa tosiaankin ajasta ja paikasta riippumatta. Erittäin nopea ja tehokas tapa tehdä. No tiistaina on sitten kysymys siitä, että miten johtaa ERP-hanketta tehokkaasti, eli tietohallintojohtajalla ei ole heittää nyt siihen homaa hyvää tiimiä tekemään tätä asiaa. Heillä on kyllä liiketoiminnan ihmiset valmiina, ja tähän ratkaisuna hänellä on se, että hän ostaa hanketoimiston valmiina palveluna. Ja se valmis palvelu tarkoittaa, että siellä on kaikki johtamisen järjestelmät, toimintamallit, menetelmät, kaikki se osaaminen, mitä tarvitaan, niin on täysin niin kuin valmiina. Hän saa arkkitehdit, hän saa projektipäälliköt, hän saa hankejohtamiset valmiiksi mietittynä hyvänä pakettina. Siellä on ne roundtablet ja muut sitten niin kuin käytettävissä. No nyt ollaan päästy keskiviikkoon ja Mike McDunnin tehtävänä on kehittää tietohallinnon operatiivista tehokkuutta, miten tehdään tietohallinnon omaa toiminnanohjausta ServiceNow-ratkaisulla. ServiceNow on todellakin tämmöinen tietohallinnon oma toiminnanohjausjärjestelmä, jota Suomessa sitä käyttää jo toistakymmentä suurta yritystä, jolla he ovat tehostaneet sitä omaa toimintaansa. Sieltä löytyy loppukäyttäjille palvelukatalogit, siellä löytyy ITIL-prosesseille, kaikille ITIL-prosesseille vahva tuki, sieltä löytyy kaikki tilastointi, seuranta ja ohjausjärjestelmät täysin niin kuin valmiina. Sieltä voi seurata sitä, että miten se operatiivinen tehokkuus kehittyy ja toimii. Torstaina tietohallintojohtajan haasteena on, että miten jalkauttaa uusi ICT-strategia ja uudet toimintamallit. Ja siihen Mike McDunn yhdessä tietohallintojohtajan kanssa valitsee ratkaisuksi ICT-akatemian. ICT-akatemia on asiakaskohtaisesti toteutettu tietohallinnon johtamisohjelma, jossa nimenomaan läpiviedään sitä yrityksen omaa toimintaa vahvasti keissien kautta tehden niitä asioita. Tällaisia toteutuksia olemme tehneet useammallekin globaalille yrityksille kansainvälisiä ohjelmia, ja aika moni teistäkin on ollut tavalla tai toisella mukana tässä akatemiassa. No perjantaihin ollaan jo edetty, ja nyt Mike McDunnin tehtävänä on vielä parantaa perustietotekniikan kustannustehokkuutta ja palvelutasoa, ja siihen hän ottaa käyttöön ICT-infrastruktuurin johtamispalveluita ja hankintatoimiston palveluita. Sofigate on yksi Suomen suurimmista ICT-palveluiden hankkijoista, 150 miljoonan euron arvosta vuosittain kilpailutetaan, hankitaan ICT-palveluita meidän asiakkaalle. Tuossa oikealla näkyy taas sitten tämmöiset systemaattiset toimintamallit, joilla nimenomaan tuodaan roadmapit, hankesalkut, kehittämismenetelmät myöskin sinne niin kuin infran johtamiseen ja palveluiden tuotteistamiseen. Nyt ollaan edetty jo työpäivän päätteeksi ja Mike McDunn katsoo täältä ICT-dashboardista, että onko asiat tullut tehtyä ja onko asiakkailla palvelut hyvässä kuosissa. Eli meiltä löytyy myöskin sitten tämmöinen ratkaisu siihen, että millä voidaan johdon näkökulmasta sitten tarkastella näitä asioita.
Kun puhutaan, että tietohallinnon johtamista pilvestä, niin se tarkoittaa juuri sitä, että meillä on nämä valmiit toimintamallit, nappia painaen, nämä palvelut on kaikkien käytettävissä. Tässä oli 5 esimerkkiä siitä, mitä nämä palvelut oikeasti sitten voivat olla. Meillä on se yli 100 ihmistä, yli 100 Mike McDoneya näitä asioita tekemään teille siellä yrityksissä. Kun tämä meidän johtamiskyvykkyys yhdistetään vielä tähän ICT-palveluihin, niin voidaan puhua todellakin tämmöistä hybridipalveluista, ja tämä on aivan sellaista uutta, jota me tullaan tässä kevään aikana sitten lanseeraamaan. Tämä on teille nyt pieni tiiseri, en tule tästä kertomaan itse asiassa sen enempää, mutta tuutte tässä kevään mittaan kuulemaan ja näkemään sitten aivan uusia asioita. Nämä 5 ratkaisua tässä läpikäyntiin: ICT Roundtable, hankejohtaminen palveluna, ServiceNow, ICT-akatemia ja sitten tämä infrajohtaminen. Nämä on esimerkkejä vaan siitä, mitä kaikkea tänä päivänä voi ostaa suoraan valmiina palveluna niin kuin meiltä. Sofigate tosiaan, niin meitä on yli 100 henkeä kaiken kaikkiaan. Me olemme tämän alan edelläkävijä. Meillä on liikevaihto viime vuonna oli 13,3 miljoonaa euroa, kasvu 40% luokkaa. Espoo, Tampere, Oulu aivan uutena konttorina avattu tämän vuoden alusta. Ja sitten kaikki teidät me kutsun mukaan tähän tietohallintomallin kehittämisohjelmaan, joka nyt tänä vuonna valmistuu seuraava versio. Siinä näette, mitkä yritykset on jo mukana tämmöisessä advisory boardin roolissa, ja siellä on aika paljon myöskin yhteistyökumppaneita. Kaikki oikeastaan voisi sanoa, että omalla alallaan Suomen johtavia toimijoita.